No, me ajattelin itse asiassa, että oikeastaan tämä niin multikategoriatalo, useita tuoteryhmiä, niin se varmaan niin antaa monellekin semmoisen jonkunlaisen tartuntapinnan. Eli jokainen, joka tekee myyntityötä, niin ymmärtää varmaan siinä vaiheessa, että se käsiteltävä materiaalin määrä siellä taustalla on ihan valtava. Ja miten se suppiloidaan sitten käytännössä sinne loppukäyttäjille. Niin se on tässä niin kuin ehkä se kaikista silmiä avaavin kokemus, kun järjestelmä on käytössä. Nousiainen Juha, Suomen Nestle Oy, vähittäiskauppatoiminnot. Meillä on multikategoriatalo, jossa toimitaan usean eri tuoteryhmän kanssa yhdessä ja tällä hetkellä vastaan meidän myyntikentän toiminnon suunnittelusta ja ohjauksesta. SafeFramen käyttöönottoon ja siihen harkintaan vaikutti hyvinkin paljon varmaankin se, että meidän yrityksessä, kun toimitaan usean eri kategorian taholla, nähtiin selkeästi tarve tällaiseen niin sanotusti asiakaslähtöisempään myyntityöhön ja räätälöintiin asiakkuuksissa. Jos puhutaan päivittäisestä asiakastyöskentelystä asiakaspinnassa, niin asiakaslähtöisyyshän on meille erittäin tärkeä asia. Ja asiakaslähtöisyys tarkoittaa nimenomaan sitä, että me keskustellaan asiakkaan kanssa ja pystytään räätälöimään meidän esitykset kuhunkin asiakastilanteeseen sopiviksi. Asiakastyöskentelyn yhteydessä varmaankin yksi olennainen osa on myöskin se, että asiakastapaamisia on paljon päivässä ja tietenkin myöskin meidän asiakkuuksilla on tapaamisia paljon päivässä. Ja yksi erittäin mainitsemisen arvoinen asia on varmaan myöskin niin sanotusti jälkikontaktointi asiakkaalle. Eli yksi luontainen osa asiakaspalautetta on varmaankin se, että se yhteydenpito ei lopu siihen myyntikäyntiin, vaan myöskin siitä tehtävä yhteenveto on hyvin helposti lähetettävissä asiakkaalle. Itse järjestelmä loppukäyttäjien osalta sekä sidosryhmien osalta on saanut paljon kiitosta. Yrityksessä ja minun myyntitiimissäni on ikähaitari on kuitenkin 30 ja 60 välillä ja myöskin voisin sanoa, että myöskin nämä niin sanotut vanhemmat jermut ovat ottaneet tämän järjestelmän ilolla vastaan, kun he ovat havainneet aidosti sen tuomat edut hyödyt päivittäisessä työskentelyssä.